No moi, tervetuloa videosäkkiin ja mä oon Ville ja mä aion teille puhua tänään vähän Star Warsista. Itse asiassa mä aion puhua koko viikon Star Warsista. Nyt maanantaina on tämä video, sitten keskiviikkona tulee Empire Strikes Back ja sitten perjantaina tulee Jedin paluu. Ja sen jälkeen sitten vielä lauantaina olisi sitten vielä live-lähetys, eli puhutaan näistä prequeleista ja Disney-trilogiasta. Ja sen lisäksi myös pelataan vähän Star Wars-pelejä. Joo, tää on se suunnitelma. Mutta tässä videossa, ensimmäisessä videossa käsitellään siis Tähtien sota, eli Star Wars A New Hope. Elokuva, joka ilmestyi 1977 tonne elokuvateattereihin ja sen on ohjannut kautta käsikirjoittanut George Lucas, joka tunnetaan ehkä paremminkin Star Warsin tekijänä tai paremminkin Star Warsin luojana ja Star Wars elokuvien tuottajana. Kyllä. Tätä ennen George Lucas oli tehnyt kaksi elokuvaa, American Graffiti ja THX, joku numerosarja siihen perään, mutta ei ollut varsinaisesti saavuttanut vielä kauheasti mitään semmoista erikoista suosioa näillä elokuvillaan, kyllä. Mutta sitten saapui elokuvateattereihin Tähtien sota ja se oli kaikkien aikojen menestynein elokuva ikinä siihen mennessä, kyllä. Joten mistä tässä sitten on kyse? No varmaankin kaikki tietää tämän jollain tasolla ja on nähnyt ainakin joskus jonkun elokuvan, mutta siis tässä ensimmäisessä elokuvassa, eli A New Hope, niin Luke Skywalker, semmoinen nuori maatilan poika, joka asuu Tatooinella, niin saa sitten haltuunsa tämmöisen sattuman kautta. Sen eno ostaa pari droidia ja sitten ne sattumalta laukaisee tämmöisen holograafisen lähestyksen, jossa prinsessa Leia, Kapinaliiton yksi johtajista, on nauhoittanut tämmöisen viestin, joka on tarkoitettu Ben Kenobille, eli Obi-Wan Kenobille, ja Luke sitten päättää ottaa asiakseen sitten, että hän selvittää, missä tämä Obi-Wan Kenobi majailee, koska kuulemma se asuu Tatooinella, ja sitten toimittaakseni tämän viestin. No, Luke Skywalker sitten lähtee seikkailemään siellä Tatooinen aavikolla ja löytää Obi-Wan Kenobi ja ne lukee sen viesti ja sitten sanotaan, oh shit, meidän pitää mennä tälle Alderaaniin. Ja sitten ne palkkaa Han Solon rämäpäisen pilotin, jota esittää Harrison Ford. Ja on hyvä ehkä tässä vaiheessa myös mainita, että legendaarinen veteraaninäyttelijä Alec Guinness, joka on muun muassa Kvaijojen sillassa, niin näyttelee tätä Ben Kenobia. Ja Luke Skywalkeria näyttelee tämä Mark Hamill, mikä ei ollut mikään tunnettu näyttelijä kyllä, että siis nämä Harrison Ford, ei Harrison Ford on mikään älyttömän tunnettu näyttelijä vielä tähän vaiheessa ollut, mutta ehdottomasti toi Alec Guinness oli kyllä, ja Alec Guinness hän on sitten myöhemmin kadottanut, sitä on kadottanut se, että se oli tässä filmissä, koska hänet muistetaan lähinnä Obi-Wan Kenobina. No anyway, kun Harrison Ford löytyy, niin sitten lähtee tällä Millennium Falcon aluksella sitten kohti Alderaania, mutta he eivät tiedä, että Death Star on räjäyttänyt sen tursan pillun päreis koko planeetaa ja sitten Death Starin vetosäteeseen ja sitten ne pakenee Death Starilla, löytää prinsessa Leia ja sitten alkaakin semmoinen loppurähinä. No kylläpäs mä nyt selitin luvattoman paljon tästä juonesta. Mä en yleensä tykkää selittää juonesta kauheasti mitään, mutta aloinpa fiilisteleen siinä. Siis tää juoni ei oo mitenkään älyttömän erikoinen. Aika perus tämmönen seikkailuelokuvan juoni, mutta se mikä tekee Star Warsista ehkä vieläkin tänä päivänäkin uniikin on siis toi yksinkertaisesti tää henkeä salpava tekninen toteutus. Juu, totta kai, onhan se nykyään tehty paljon paremmin kaikki nämä tehostajat, mutta täytyy ymmärtää, vuosissa 77 tämä tuli. Tämä alun perin piti tulla 76, mutta ne joutui lykkään sitä, koska erikoistehosteet vaati vähän työstöä, koska ne tosiaan joutui keksiin ihan tyhjästä monet näistä efekteistä. Ja siis kyllä täytyy sanoa, että alkuperäinen budjetti oli 4 miljoonaa ja se kyllä sitten vähän kasvoi siitä aika paljonkin sitten paisu, mutta kyllä mä sanoin, että siihen aikaan tämä oli kyllä rahansa väärti, että näin huikeita erikoistehoste kohtauksia ei oltu vielä nähty. 70-luvulla tehtiin tämmöisiä dystooppisia, synkkiä science fiction elokuvia. Ja John Williamsin musiikin säväyttämänä tämmöinen avaruusooppera, periaatteessa hyvän tuulin ooppera, niin tämä oli tosi uniikki, varmaan sillain tuulahdusraikasta ilmaa niin sanotusti tämmöiseen
70-luvun pessimistiseen dystooppiseen elokuvan tarjontaan sitten, että siinä on ehkä se suurin syy, tämmöinen erikoistehosteet ja niin kuin ylipäänsä tämä filmi on niin kuin lots of fun. Ehkä tässä vaiheessa on hyvä niin kuin mainita se, että niin kuin Star Wars ei ole mulle ollut ikinä mikään kauhea juttu, eli siis mä oon syntynyt 77, eli siis mä oon syntynyt 79 vuonna ja Star Wars on tehty 77 tai julkaistu 77, niin periaatteessa vaikka niitä jatko-osia, niin mä oon ollut vähän ehkä liian nuori, tiedätkö, että mä en ole välttämättä elänyt sitä huumaa. Mun ensi kosketus ehkä Star Warseihin oli tuo yhdessä ostoskeskuksessa, mitä mä muistan ainakin. Niin siellä myytiin paitsi semmoisia kummallisen näköisiä Star Wars-leluja, mutta myös siellä oli semmoinen arcade-kabinetti, missä oli tämä legendaarinen Atarin tämä tämmöinen avaruussimulaattori. Kenties me päästään pelaamaan. Mä en lupaa mitään, mutta se olisi idea, että päästäisiin sitten silloin lauantaina pelaamaan tätä kyseistä simulaattoria. Mutta niin kuin periaatteessa tämä terävin huuma oli siinä jo ohi, kun mä oon niin kuin tullut tietoiseksi tämmöistä populaarikulttuurihommista. Joten siinä mielessä niin Star Wars ei ole mulle ollut mikään kauhean lähene. Mutta kuten sanottu, niin jos palataan tähän elokuva-arvosteluun, siis on tosi kauan, kun mä oon viimeksi nähnyt tätä. Mä taisin viimeksi, kun mä katoin nämä kaikki, ne prequelit ja nämä, niin katoin, kun lainasin Catchmatchista tästä yhtä Blu-ray-boksia. Tästä on varmasti jo varmaan 10 vuotta jo aikaa. Niin silloin olen viimeksi kattonut. Niin kyllä, tämä on pätevä seikkailuelokuva tämä ensimmäinen. Toteutus on tosi hyvä. Näyttelijät on sympaattisia, hahmot on sympaattisia. On mielenkiintoisia, kaiken näköisiä öljäisiä, hienoja avaruusaluksia. Hienoja designeja on kyllä. Ja John Williamsin soundtrack on aivan legendaarinen, eli siis niin kuin tämä Tähtien sota -marssi. Ja muuten huomattavaa on, että Imperial Marchia ei ollut vielä tässä filmissä, että se tulee vasta Empire Strikes Backissa. Ja siis moni asia tässä on vielä hakusessa. Esimerkiksi Alec Guinness vastaan Darth Vader, tämä valomiekkatappelu, niin tämä ei selvästikään ole kauhean hiottu kyllä. Siis se on vähän tönkön näköinen, ei ihan vähäkään kyllä. Ja siis niin kuin monet erikoistehosteet on ehkä vähän vanhentuneen näköisiä. Ja hei, don't get me wrong, mä puhun kohta näistä vitun CGI-efekteistä, mitkä on lisätty silloin 90-luvun lopussa julkaistuihin special editioissa, mistä ei vaan vittu pääse vielä 4 kuun aikanakaan eroon. Saatana, mitä paska. Anyway, eli mä en nyt tarkoita sitä, että niin kuin pitäisi tehdä uudestaan erikoistehosteita, vaan niin kuin ne on aikakautensa tuotteita, mutta niin kuin, siis nämä just avaruuslentelykohdat, ne on nähty niin paljon paremmin sitten myöhemmissä elokuvissa, mukaan lukien Star Wars-elokuvissa, että ne tuntuu vähän vanhanaikaisilta, mutta siis, niin, ja se piti vielä sanoa, että tämä lopun avaruustaistelu, niin tämä ei ole kauhean henkilökohtainen taistelu. Että siis tässähän ei nähdä niin kuin mitään muuta kuin tämä Alec Guinness vastaan Darth Vader valomiekkamatsi. Niin se on niin kuin se ehkä filmin puute. Tästä puuttuu semmoinen niin kuin henkilökohtaisuus tästä filmistä, mikä sitten on vahvasti läsnä kahdessa seuraavassa jatko-osassa sitten. Mutta palataan niihin sitten myöhemmin. Mä antaisin kyllä Star Warsille, niin kuin, siis muuten antaisin varmaan 3,5 tähteä. Se on pätevä elokuva, mutta nyt mä annan 4 tähteä, koska olin hyvällä tuulla, kun mä kattelin. Ja myöskin se, että mä tunnustan nämä kaikki, että minkälainen vaikutus sillä on ollut erikoistehosteen ja populaarikulttuuriin kyllä niin kuin tähän aikana. Joten mennään 4 tähteä. Se oli 4 tähteä kyllä. Mutta tämä siis oli oikeastaan se juttu, minkä takia mä tulin tänne puhumaan. Mähän on puhunut vaikka kuinka kauan tästä superharvinaisesta Tähtien sota VHS:stä, mitä muuten by the way ei näkynyt videovuokraamassa ikinä. Näkyi jatko-osia kyllä. Mä muuten luulen, että Jedin paluu on ehkä ensimmäinen Star Wars-elokuva, mikä mä oon nähnyt. En voi olla varma. Mutta tässä meillä on 4K Ultra HD 20th Century Foxin Skandinaaviassa julkaisema 4K UHD paketti. Eli siis nämä katsomislaitteet, millä mä näitä katson, niin mulla on tommonen LG 6, eli nämä katsomislaitteet, millä mä kattelen näitä, on tämmönen, mulla on LG OLED, tämmönen 65-tuumainen televisio ja sitten LG:n UHD-soitin. Joo, vahvistena mulla on tuollainen Yamaha 7.1 mörssäri ja mulla on subwooferit ja mulla on kaikki 7.1 kaiutinta tässä. Itse asiassa ei oo, mulla on 6.1 järjestelmä, koska
Kerran kun tota Samin kanssa otettiin kuppia, niin me luukutettiin viimeisen Mohikaanin soundtrackia ja se keskikajuti hajosi siitä, kun se oli jotenkin huono YouTube-soundtrackki. Se meni paskaksi ja mä en ole vielä tähän päivään mennessä ostanut uutta keskikajutinta, mutta mulla on siis keskikajuti levitetty siis näihin stereokajuttimeen ja mä en ole nyt huomannut semmoista tarvetta. Itse nyt vasta kun mä puhuin tästä asiasta, tää tuli mieleen tää asia. No anyway, 6.1 kaiutti toisto ja subwooferi. No sehän on se .1, niin se on siinä. Tää on niinku mun katsomiskokoonpano. No mä pistän tän pyöriin sitten tän tota noin niin 4K Ultra HD-levyn, niin ensimmäiseksi täytyy sanoa, että tää 4K Ultra HD-levy, mikä tässä on, se on yksi kolmesta levystä, mitä tässä paketissa on. Tää toinen sisältää saman sisällön Blu-ray-levynä, paitsi tässä on muuten kommenttiraidat on täällä Blu-ray-levyllä. Tässä 4K-levyllä ei ole mitään ekstroja, siinä on vaan menu. Ja sitten tota, tässä on erikseen sitten tämä bonuslevy sitten kyllä. Eli tämä on kolmeen levylle jaettu. Ja kun tämän pistää sisälle, niin Star Wars A New Hope käynnistyy siihen, että aloita Start Movie. Niin eipä siinä jotain kauheasti muuta vaihtoehtoa ole, sitten antaa mennä vaan. Ja no siis, helvetti sentään. Siis tästä on aikaa, kun mä, niin kuin mä sanoin, varmaan 10 vuotta on aikaa, kun mä oon viimeksi katsonut tämän elokuvan. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä niin kuin siis pallit meinas räjähtää irti. Siis tää näyttää ihan törkeä hyvältä. Siis joo, okei, tää ei ole niin kuin aito presentaatio siinä mielessä, että siis 20th Century Fox ja Lucasfilm, mitä ne on tehnyt näihin UHD-masterointiin, niin siis ne on käyttänyt jonkun verran DNRää. No koko ajan nämä DNR-tekniikat kyllä paranee, siis siltä on kohinaa poistettu. Mä en tajua, mikähän vittu se vimma on poistaa vanhoista elokuvista, siis semmoista normaalia grainiä, mikä niinku filmigrainiä, mikä tulee siihen. Eli jos sä teit sen asian oikein, esimerkiksi niinku, esimerkiksi kolmannen asteen yhteys, mikä on tossa toi Blu-ray, niin mun mielestä siinä ei ole grainiin koskettu ollenkaan. Pitäkää se graini, se on osa sitä elokuvaa, se on sellainen, miltä se on näyttänyt silloin. Mutta täytyy sanoa, että tää ei ollut mikään semmoinen Predator tota special edition, mikä oli se floppi, mikä oli Blu-rayla. Siis se, että niinku naamat näytti niinku sellainen kumisille, kun se oli niin DNRlla kyllästetty se kuva. Tämä oli hyvällä maulla tehtyä DNR. Okei, ehkä jossain paikassa mä olin näkevinäni jotain siis semmosia pysähtyneitä greinejä, mikä johtuu taas siitä, että niinku se käsittelee sitä niin raivokkaasti, eli se piilottaa vähän, niinku tekee liikkumattomia näistä niinku joistain kuvan osista. Mä en oikein tiedä, miten mä paremmin selittäisin. Siis se niinku se rakeisuus pysähtyy. Mutta tää ei ollut mikään niinku kamalaan häiritsevä ongelma kyllä missään vaiheessa. Mutta niinku, olisin tosi tyytyväinen, jos he eivät tekisi DNRää niinku juuri ollenkaan. Niin se olisi tosi kova juttu. Mutta ottaen huomioon, että tää on DNR-käsitelty kuva ja näin, siis tää kuva on äärimmäisen terävä, siis nää kaikki 4096 × pikseli, niin vittu, että kuva näyttää terävältä, ihan törkeen terävältä. Ja siis se, että tosiaan, niin se on ehkä jo vähän tekee hallaakin jo periaatteessa tällä elokuvalla, koska niin kuin nythän me ei katsota filmiprinttiä, vaan nyt me katsotaan digitaalista presentaatio tässä, joten niin kuin, siis se kuva on niin terävä, että tota, ja siis tää ei ole riippuvainen mistään projektorista tai mistään, ja OLED-telkkari varsinkin, niin se poimii sieltä yksityiskohtia erittäin hyvin, mikä on siis täysin se ominaisuus, ja niin pitääkin tehdä. Mutta siis sanon vaan, että siis sitä huomaa, että niinku esimerkiksi Darth Vaderin kypärässä on tota, siis näkyy sormenjälkiä, ja 3CPO on siinä kultaisessa harniskassa, siellä näkyy semmoisia sormenjälkiä, mitä ei välttämättä varmaan ehkä pitäisi näkyä, tiedätkö, että kun sitä puetaan, tiedätkö, niille näyttäjille. Ne ei varmaan edes ajatellut tämmöisiä asioita silloin, kun ne on kuvannut tämmöistä. Mutta tavallaan ihan huvittavaa, ja tällainen niin kuin elokuvan tekijänä, niin on mielenkiintoista nähdä, ja tämä on hämärä filmi, siis monessakin mielessä, siis siinä mielessä, että tässä on outoja hyypiöitä, mutta siis tämä on paljon kuvattu pimeällä. Tarkoitan sitä, että kun ei olla Tatooinella siellä aavikolla, niin ollaan siellä Mos Eisleyn siellä kapakassa, tai sitten ollaan Death Starilla. Ne on hämäriä paikkoja. Ja nyt on niinku, siis tämä, mikä mun mielestä on niinku 4K UHD:ssa, se upein asia, paras asia, niinku, mitä tämä formaatti on tuonut elokuvan katseluun kotivideona, niin on siis HDR. Eli se tarkoittaa sitä, että niinku, kirkkaita ja
tummia kohtia pystytään sääntämään. Sitä pystytään säätämään niin kuin kohtauksesta riippuen. Siis idea tässä, kun se tehdään hyvin, se tuo esiin sieltä kuvasta niin kuin kontrastilla niin kuin asioita, mitä sä et ole välttämättä huomannut. Esimerkiksi Alienin tämä 4K UHD, se on ehkä yksi parhaimmista 4K Masteronista. Siis sieltä tulee todellakin, siis Alien on mulle paljon tutumpi elokuva kuin Star Wars. Ja se tuo sieltä niin kuin pimeistä kohdista, niin kuin käytävistä ja niin kuin varjoista tuo esiin yksityiskohtia, mitä mä en ole aikaisemmin nähnyt tätä kotivideolla katsoessani. Ja sama tässä, okei, mä en, niin kuin sanottu, niin olen kauan aikaa sitten katsonut tämän ensimmäisen, niin mä en välttämättä osaa heti suoraan sanoa, että niin kuin, näyttikö tämä ratkaisevasti paremmalta kuin Blu-rayna silloin 10 vuotta sitten. Mutta sen verran voin sanoa, että kyllä tämä ainakin vitusti paremmalta näyttää kuin VHS-versio, mikä mulla tässä on. Ja kuvasuhdekin on oikein 2.39 suhde yhteen. Star Wars ei varmasti ole aikaisemmin kotivideokäytössä näyttänyt niin kuin lähellekään niin hyvältä kuin se näyttää nyt tässä versiossa. Että se on varmasti, niin kuin, voidaan olla melko varma siitä asiasta. Tässähän on siis Dolby Atmos on äänijärjestelmällä ja sitten on kaikkea muutakin näitä DTS-iä ja näitä. Mutta siis mä kuuntelin, mulla ei ole Dolby Atmosta, vaan mulla on tää 7.1 järjestelmä. Tai no oikeastaan 6.1 järjestelmä, kun on keskikajutin paskana. Tää kuulostaa vito hyvältä. No siis mä en nyt, tää varmaan ei oo mikään upgrade, jos sulla on niinku, tiedätkö sä, niinku aikaisempi Blu-ray. Jos ei sulla Dolby Atmos-laitetta, niin se ei varmasti ole mikään upgrade. Mutta niinku ihan törkeä hyvältä kuulostaa tää siis. Ja siis tää on käytetty mun mielestä hyvällä maulla. Dialogi kuuluu koko ajan, huolimatta siitä, että mulla ei ole keskikaiutinta. Tosi selvästi kuuluu dialogi ja musiikki on juuri oikein pistessä. Musiikissa on tämmöistä tilavaikutelmaa, tai siis musiikki kuulostaa isolta. Se on mun mielestä aina tärkeää. Ja sitten kun on sen aika, kun alukset lentelee, niin kyllä ne niinku surraa, tiedätkö? Kaikki laserit menee niinku, siis tää on just tätä korvakarkkia, niinku alun perin tää on ollut varmasti Dolby Stereo Mix, niin siis siihen nähden niinku on arvokkaasti tehty 7.1 ääniraita. Ja varmaankin Dolby Atmos vielä tuo siihen sen niinku sen korkeus-syvyysvaikutelman niihin ääniin, että niinku ehkä mä teen uuden ääni Star Wars äänivideon sitten, jos mä joskus saan tämmösen Dolby Atmos laitteen käyttöön, niin mutta niinku siis kuulostaa törkeä hyvältä. Mulla ei mitään niin kuin pahaa sanottavaa, eikä mulla ole mitään ideaa, että miten se voisi kuulostaa paremmalta. Joten niin kuin äänestä kyllä mä annan 5 tähteä. Sitten siis se niin kuin oikeasti niin kuin suuri miinus on tässä se, tässä koko paketissa. Ja tämä nyt ei ole varmaan 20th Century Foxin, tämä on George Lucasin vika. Siis se, että niinku tähän on pistetty näitä vitun CGI:llä luotuja vitun kohtauksia, niinku ne ei todellakaan missään nimessä sovi tähän elokuvaan. Ja siis niinku se, että niinku vittu kun, siis mä ymmärrän sen, että okei, nämä on kuulemma ne versiot, mitä George Lucas niinku tarkoitti, että nämä ne tulee aina olevaan. Mutta niinku annan jumalauta mahdollisuus katsoa se alkuperäisenä versiona, koska niinku sillä säästäisit itse paljon valituksilta, koska nämä vitun kohtaukset, niin kuin ne on dorkia, ne on paskaa, saatana. Okei, ensimmäinen kohtaus, mikä tässä niin mulla pisti silmään, voi olla, että mä en nyt ala näitä kaikkia luettelemaan, voi olla, että monet on semmosia, mitä mä en edes huomannut. Okei, silloin se on toiminut hyvin. Mutta ensimmäinen se, missä nämä stormtrooperit on siellä Tatooinella, ne etsii niitä tyyppejä siellä, ne on dyyneillä tällä. Niin miksen pitää, sinne on pitänyt pistää semmoinen mammutin näköinen olio, semmoinen karvanen, niin miksi se pitää tulla niin läheltä? Eli ymmärtääkseni, mitä mä kattelin tässä ekstroilla, niin ongelma oli se, että siellä taustalla ne oli liikkumattomana nämä tämmöiset, mitä ne nyt ikinä onkaan, tämmöiset jakkimakupala mammuttioliot. Että se oli viitottanut Lukasia. Okei, fine, pistäkää se sitten taustalle liikkuu, jos se on kertanut niin helvetin suuri ongelma. Mutta niin kun, vittu, tarviiko sen tulla sitä ihan etualalta? Se, niin kun se iskee silmään, kun saatana nyrkki suoraan, luuvit, nyrkkirauta. Siis niin kun, sä niin kun heti näet, että okei, tää ei kuulu tähän kohtaukseen. Se on semmoinen kämänen 90-luvun lopun tai 2000-luvun alun kämänen vitun CGI-efekti. Tää ei kuulu tähän elokuvaan, niin kun, herran jumala sentä. Arvostan nyt omaa teostasi George Lucas niin kuin vähän edes. Niin kuin, eikö sä niin kuin ite näe, että toi ei edusta sitä aikakautta, toi ei kuulu tohon kuvaan, se niin kuin on, hyi helvetti.
Mutta sitten vielä pahempi on se, kun nämä saapuu tänne Mos Eisleyn sinne kaupunkiin, ne menee siellä liiturilla. Okei, siis mä voin ymmärtää, kun näitä korjaillaan jälkeenpäin, siis sieltä niin kuin semmoisia tosi huononnäköisiä efektejä, mitkä on siinä. Esimerkiksi se liiturin varjo on ilmeisesti korjattu, että se on alun perin ollut vaan sumennettu, tiedäksä, jollain öljyllä sitä, että se näyttää vaan semmoinen blurrin. Okei, se on varmasti huononnäköinen. Mutta niin kuin, joo, siis tommosia voidaan korjata. Esimerkiksi Blade Runner, se Final Cut, siinä on tehty mun mielestä hyvällä maulla tämmöisiä digitaalisia korjauksia. Esimerkiksi vaihdettu siihen niin kuin selkeäsi stuntmiehen pää, on vaihdettu se oikein näyttelijän pää. Niin kuin tämmöisiä, niitä ei edes huomaa, että sä et tiedä. Ja lisätty jotain niin kuin tosi taustalle kaukaa jotain näitä aluksia, mutta herra George Lucas niin kuin vaihtaa kokonaisia kohtauksia. Ja siis sen kun menee sen liiturilla sen kaupunkiin, niin siis se, selvästi se otos on semmoinen, että se ei kuulu siihen. Se on selvästi tehty CGI:nä. Kamera pannaa sinne ylös. Niin kun se on tyylillisesti täysin erilainen kohtaus, mitä filmissä muuten on. Ja sitten, kun siinä on vielä näitä tämmöisiä, sitä taustatoimintaa, siellä on joku semmoinen olio, mikä, pieni robotti, mikä kiusaa isompaa robottia, ja sitten se niin kuin pam, lyö sitä päähän tai jotain. Ja sitten se on joku semmoinen, mikä semmoinen, joku huppupäinen dumbass, joka kiipeilee sen dinosauruksen päällä, ja sitten se tipahtaa, sitten se on, jää roikkuun, niin kuin, älä tee tommosta. Se on vähän niin kuin sä töhertelisit, tiedätkö sä, Mona Lisan päälle, että joo, pistetään tähän niin kuin, sä töhertelis siihen niin kuin, tiedätkö sä, niin kuin viiksiä tällä, tehdään tästä vähän hassumpi, vittu mitä paskaa. Se, mikä mua vitutti yli kaiken kanssa, oli tässä oli tää Jabba the Hutt-kohtaus, missä Harrison Ford puhuu Jabba the Huttin kanssa, ja sit se vielä kävelee niin kuin sen hännän päältä, niin kuin tarpeetonta komiikkaa, ja niin kuin musta tuntuu, että Jabba the Hutt, mikä näytetään siinä Jedin paluussa, niin se olisi vittu tappanut sen siihen paikkaan, kun se kävelee sen hännän päältä. Niin kuin siis, ja siis Jabba the Huttin skaala on ihan täysin erilainen tässä ekstralla nähtävässä, kun sitten taas niin kuin tässä Jedin paluussa. Siellä sitten siellä kanttiinassa, niin siellä ilmeisesti on vaihdettu sen yhden monsterin kumipää, on vaihdettu, mutta hei, guess what? Tää näytti hyvältä. Siinä dokumentissa näytettiin, siinä ekstralla näytettiin, ne oli tehnyt sen niin kuin, tiedätkö, green screenillä sen pään. Ja pistänyt, komposoinut sen kuva. Vau, mä en edes huomannut. Siis tommonen on täysin hyvä. Jos sun on pakko korjailla, niin siis tommonen on hyvä. Että niin kuin, sen ei tarvi sen lisäyksen niin kuin, törröttää sieltä niin kuin, satana kuin räkäklimppi. Siis niin kuin, come on. Oikeesti. Tästä tulee iso miinus. Mä vähän olin kuvitellut, että näissä UHD-versioissa, kun ne joskus julkaistaan, niin kun varsinkin nämä on Disneyn nykyään omistamia, niin ne olisi voinut tehdä tämmöisen palvelun, että hei, katso alkuperäinen versio. Mutta siis voi olla ihan hyvin, että ne ei ole masteroinut sitä, tiedätkö, UHD-nä sitä alkuperäistä versioa, että niiden pitäisi mennä takaisin sinne filmikeloille, niin kuin kaapata ne uudestaan nämä kohtaukset ja niin poispäin. Mutta vaikea kyllä kuvitella. Eikö ne, vaikea kuvitella silloin, kun ne on lukenut, siis niin kuin pyörittänyt filminä ja putsannut ne, etteikö niillä olisi niitä alkuperäisiä kohtauksia takana tai tallessa. Mutta niin kuin, siis kysymys on vaan, niin kuin, tiedätkö, niin kuin ihan oikeasti tahdon puutteesta. Ja siitä, että niinku, okei, ehkä me voidaan myöhemmin myydä sitten tämä kunnon special edition, tämä, että, niinku, että tässä ei näitä muunneltua kohtauksia. Ja varmaan semmoinen joskus tulee, mutta tämä ei ollut vielä se kerta. Siinä meillä on ylimääräinen levy täynnä ekstroja, ja siinä on tämmöisiä, mun mielestä vähän niinku erikoinen setti ekstroja, että niinku, okei, siis mä yleensä katon, aina kun mä ostan jonkun filmin, niin mä katon kans ekstrat läpitte, koska mä oon kiinnostunut ylipäänsä elokuvan tekemisestä ja tota noin, niin, mitä siellä on tapahtunut siinä taustalla ja miten se idea on lähtenyt ja tällainen. Niin kun, ja monesti niin kun hyvät ekstrat voi olla jopa parempi kuin itse elokuva. Ja monesti mua harmittaa, että miksi mä en kattonut ekstroja ennen kuin mä katsoin elokuvan, koska mä olisin ymmärtänyt, niin kun tai mä olisin kattonut eri silmällä sitä. Ehkä se on huono asia, mutta joskus se voisi olla hyvä asia. No, joo. Mutta niin kun, nämä Star Warsin ekstrat oli mun mielestä vähän erikoisia. Siis siellä on sekalaisia keskusteluja sieltä täältä. Tässä oli muutama uusi Special Feature-uutuus, mitä ei ole ymmärtääkseni vanhoilla julkaisulla. Siellä on joku tämmönen niin kuin Discovers from Inside, Weapons and Lightsabers. Mä tykkäsin tosi paljon, että tässä on semmoinen joku yhtenäinen punainen lanka, teoksä, että niin kuin, mistä tämä idea lähti. George Lucasia haastatellaan tällä, mistä se lähti, ketä siihen tuli mukaan, mitä ne oli mieltä siitä. Ja sitten kun ne aloitti kuvan, tämän kronologisesti edettäisi tässä.
Ja sitten siellä on joukko niin kuin näitä niin kuin Legacy-ekstroja, mikä mun ymmärtääkseni on portattu sitten edellisestä Blu-ray-levystä. Siinäkin oli kaikennäköistä haastattelua ja kaikenlaista minidokumenttia tietyistä kohtauksista. Ja sitten oli deleted scenesia. Vähän semmoinen sillisalaatti. Puuttu kunnollinen dokumentaarinen narratiivi näistä kaikista. Mä kaipaisin vähän enemmän solidia. Nämä on kaikki niin kuin ihan nice, ihan kivoja. Ja on ihan kivoja nämä collection-dokumentti, mikä on näissä kaikilla levillä. Että näytetään niin kuin lähikuvissa kaikki näitä museossa olevia pienoismalleja jossain varastossa ja sit siitä on pieni tarina ja siitä, miten sekin tehtiin. Ja nämä on kaikki ihan kivoja tämmöisiä, mutta niin kuin, haluaisin ehkä enemmän semmoista ison kuvan dokumenttia. Semmoinen, jos semmoista kaipaa, niin nämä ekstrat kyllä jättää sut kylmäksi sitten jo. Vielä lopuksi mä voisin tästä pakkauksesta mainita. Eli tämähän on nyt tavallinen tämmöinen Amaray-case ja täällä on tämmöinen tray, missä on nämä kaksi levyä ja sitten yksi levy on vielä tässä. Mun ymmärtääkseni USAssa on julkaistu semmoinen, missä on slipcover, missä on embossattu. Niin totta kai se nyt jätettiin Nordic-versiosta ainakin pois. Mutta tietääkseni USAssa se julkaisu on sisältänyt vaan, niin kuin sanotte, että ne on ollut päällekkäin kaikki ne levyt tuossa. Joten kai tämä on sitten parempi, niin kuin käytännöllisen pitää paketti sitten, eikä ole sitten tylsää slipcoveria siinä edessä. Mutta mä kyllä tykkäisin siinä, että niin kuin, vähän niin kuin, mä oon aikaisemminkin tällä kanavalla puhunut siitä, että niin kuin, kun te julkaisette tämmöisen niin periaatteessa definitiivinen versio, niin panostakaa siihen satana ulkoasuun niin oikeasti vähän. Niin oikeasti. Ei ole varmasti kyse, etteikö Disneyllä olisi, tai 20th Century Foxilla, mikä muuten Disney nykyään omistaa, etteikö siellä olisi niin kuin, tiedätkö, rahkeita tehdä tämän tyylisiä pakkauksia. Niin kuin, panostakaa siihen, niin kuin, pistäkää sitten lisää hintaa aivan varmasti. Ihmiset myös vittu Skandinaaviassa ostaa näitä, koska mä oon ainakin semmoinen keräilijä, että niinku mä mielellään voisin pistää vähän lisää, että mä saisin niinku semmoisen niinku keräilyesineen myös siihen hyllyyn, koska sit niinku voisi olla sillä, että mun ei tarvi sitten niinku enää miettiä, että, koska niinku tässä on jo se täydellinen versio sitten, niin olisi kiva saada tämmöisiä special editioneita. Ja sitten sanonpa vielä muutaman sanan tästä vitun takakannesta. Niin kuin, mikähän vitun takakansi tämä on olevana? Tässä on niin kuin yli 70% on kaikkea muuta paskaa. Niin kuin elokuvan tieto, jotain ikärajoja ja tämmöisiä. Logoja, teknisiä ohjeita, miten tätä katsotaan. Ekstra tietoja. Mutta tästä elokuvasta on jumala, tässä on ehkä 3 virkettä. 1 kuva. Näin markkinoitiin ennen elokuvaa. Tiedätkö, siinä on teksti, kunnon teksti. Isoja kuvia, näyttelijöiden kuvia, näin. Näin se tehdään. Ja hieno kansi. Okei, no tästä kannesta. Siitä mun piti mainita. Okei, mulla ei ole suurimpaa valittamista ehkä tästä kannesta. Ehkä mä olisin tykännyt tästä alkuperäisestä kansitaiteesta enemmän, mutta tavallaan nämä kaikki 3 sarjan, nämä UHD-julkaisua, nämä muodostaa semmoisen hyvän kokonaisen. Mistä plussaa? Mä puhun ehkä tästä sitten myöhemmissä jaksoissa, mutta kannesta mulla ei ole isompaa valittamista. Tää on linjassa muiden kanssa ja tää on hyvän näköinen taide, mikä tässä on ja I like it. Tää oli ihan hyvä. Mutta pakkauksesta niin kuin, aika neutraali arvosana siitä sitten, joo. Jos sulla on kunnon laitteisto, sulla on UHD-televisio, mikä on tarpeeksi iso, mahdollisesti OLED, millä on tarpeeksi niin kuin, erottelukykyä, ja varmaankin kaikissa on niin kuin HDR-tuki näissä UHD-televisioissa ainakin nykyään. Ja jos sulla on UHD-soitin ja se on asianmukaisesti kytketty, siinä on HDMI 2.0, että sä pystyt katselemaan oikeasti UHD-kuvaa, niin ja sitten jos sulla myös on Dolby Atmos tai joku kunnon äänentoistojärjestelmä, niin kyllä mä melkein sanoisin, että tämä saattaa olla kyllä sulle pakko hankita, varsinkin jos sä oot Star Wars-fani, koska niin kun tää on huikeen terävä kuva, huikeen upean kuulonen ja näköinen julkaisu kyllä kaikin puolin. Tämä 4K UHD-disk tästä, A New Hopeista. Mutta siis kaiken kaikkiaan, jos omistat tarpeeksi hyvät laitteet ja olet Star Wars jossain määrin kiinnostunut henkilö, niin kyllä sun varmaan tää kannattaa päivittää, varsinkin kun tää hinta ei ole mikään älyttömän korkea, jos sen Suomesta ostaa sitten. Tässä nyt missataan nää sliparit ja nää, mutta niin kuin what you gonna do, että niin kuin helvetti sentään. Mutta joo, tässä tämä. Siinä tuli taas tuhtia Star Wars-asiaa kyllä. Aattelin, että tästä tulee joku 10 tai 15 minuuttinen video, että keksinkö mä näin paljon sanottavaa, mutta kyllähän sitä sitten taas innostuin vähän lörpötteleen. Suokaa anteeksi siitä ja kiitos, että jaksoit katsoa tänne
asti. Pistähän tykkää, jos tykkäsit tästä, ja pistähän kommenttia, jos sun mielestä jäi jotain käsittelemättä tai jotain muita ajatuksia tuli tästä tai Star Warsin Tiinalta yleensä. Moro! Pa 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 p